Sakkates tervehdys uudella kämpällä. Kaikkea uusia kamoja tullut tänään. Sain tommosen hienon jääkaapin ja sitten pesukoneen tonne noin. Mut sitten sain noita DJ-laitteita kanssa ja varmaan tästä kämpästäkin tein jonkinnäköistä esittelyä sitten jossakin vaiheessa. Mutta ajattelin, että mä rempasen ton paketin nyt auki, katsoa mitä se on syönyt, ja sitten sen jälkeen varmaan tein niistä silleen niinku yksitellen unboxausvideot. Mutta vähän semmoista niinku, että mitä tässä nyt on tuloillaan, niin meininkiä tässä nyt ylös. Katsotaan, että missä kulmas kamera on noin edes suurin piirtein. Varmaan vähän pitää nostaa, että näkyy ihmisen pääkin sitten jossakin vaiheessa. No niin, mut kuitenkin. Tällainen rottiakelaatikko. No niin, siellähän se on heti ensimmäisen. Tätärää. Traktor Control S4. Joka jotain mitään DJ-alasta tietää, niin tietää, että toi on se nykyään semmonen aika de facto standardi, jos jotain niinku tämmöstä kontrollerismia harrastaa. Lisää envyäjätkille. Machine, eli tämmönen Groove Production Studio -palikka. Äärimmäisen monipuolinen laite, josta varmaan tuun näyttää videoilla varmaan kuinka paljon kamaa. Sitten päästään näihin vähän ei niin. Joku voi miettiä sen, että minkä takia mä ostin sekä S4 että sit ulkopuolisen ääniinterfeissin, mutta sille on omat syynsä ja ne liittyy siihen, että mä haluan jossakin vaiheessa käyttää tota mun Chaosboardilla varustettua mikseriä niinku ton traktorin kanssa, ja silloin tää tulee oikeuksiinsa, koska mä saan tästä sitten ne äänisignaalit pihalle ulkopuoliset. Katsotaan sitten mitä muuta täällä on. Mitä kaikkea muuta. Hetkinen. Tässä on mitä ilmeisemmin, eli läppäriständi. Läppäriständejä pitää olla. Joo. Sitten ostin semmoset kuin Novation Dicerit. Niistäkin tulee varmaan erikseen videoita, mutta tässä on niille kotelo. Saa ne keikalle helposti mukaan. Sitten. Tää on varmaan vähän painavampi luota, niin pitäis olla. Yksi kappale. TM-mallisia. E400 vahvistimia. Saan kaiuttimilleni täällä näin kunnon vahvistukset aikaiseksi. Sitten. Tää on sitten tämmönen niinku käytännön keikkailuun liittyvä juttu, elikkä Native Instrumentsin valmistama tämmönen trollilaukku. Trolli. Niin, no mut kuitenkin niinku niin tolle masiinille. Ja täältä löytyy osastot sille sitten niinku. Ei kun siis, anteeksi, tuolle S4:lle. No, toimi. Noin. Tätä voi sitten vedellä tuolla pitkin lääniä. Saa kamonsa matkaan paremmin. Sitten. Perkele, klippi. Sitten mä epäilisin, että tästä boksista löytyy ne. Joo, Dicerit on täällä. Ja sit muutama kappale tällaista äärimmäisen mielenkiintoista kaiutin piuhaa. Tai siis nää on tarkoitettu oikeastaan siis silleen niinku kitaran ja vahvistimen väliin. Eli mun täytyy noista ottaa noin plugiliittimet niinku pois. Mut muutenhan nää niinku pelittää sit sen jälkeen kaiutin piuhoin. Elikkä jos tässä nyt katsoo, että millaisen setin mä sain, niin tässä tää nyt olisi. S4, Machine, Audio 10, kantolaukku niinku niille. Siellä on
vahvistinta, läppäriständiä, Dicerit ja Dicereiden toi niinku kotelo. Ja tota, unboxausjuttuja sitä mukaan, kun mä näitä laatikoista saan pois. Kiitos!